Teemu Raunusta. Tänään oli historian kolmas talviklassikko. Viimeinen ottelu runkosarjassa Jokereet vastaan. Tulun pietä on jälkeen ollut vähän vaikeita. Kaksi tappioa ja ei maaleja kummassakaan, niin miltä tuntuu voittaa maalin takaituloasemasta? No tosi upea juttu, että mä muistan, kun mä olin ekan klassikon pelaamassa ja voitettiin, niin kyllä siinä oli niin paljon enemmän semmoista tunnetta siinä pelin jälkeen, kun ilotulitukset paukkuu ihan pimeätä ja hienoa ja kaikki tuulettaa, niin kyllä siinä on vähän niin kuin ihan toinen fiilis, että ja tää oli vielä silleen huikea juttu, että on ollut tosi paljon vaikeuksia, tossa ei pitkä aikaa tehty jos maaliin ja sit saatiin kuitenkin kolmannessa kaksi tehtyä ja tultu takaa ohi, niin kyllä niin kuin ihan huikeat fiilikset, että tästä saa kyllä hyvä boosti sitten tuleva. Siirryit IFK mestaruuskon jälkeen Espoon Bluesiin, sieltä Pietari SKHen ja nyt Ruotsista tulit takaisin IFK:oon, niin millä ne oli ulkomaanreissu? Näki vähän erilaista kiekkoa. No joo, aika paljon näkyy kaiken näköistä, että sekä kentän ulkopuolella, että varmaan niin kuin ihan valaisava kokemus monin puolin, että mutta ihan kiva juttu, että tulla nyt takas täällä ja keskitytään näihin hommiin ja sitä kautta sit lähtee mukaan niin kuin uuteen nousuun toivottavasti, että sitä kautta lähden ainakin itse rakentaa tätä hommaa. Ennen ulkomaille siirtoa, niin IFK:ssa nousit liigan kärkisentterille, niin miltä tuntuu taas palata tähän IFK-paikkaan ja sä oot pelata just tässä jengissä? No on se iso juttu mulle, että mä oon koko junnon ikäni kuitenkin pelannut täällä ja kattonut 15 vuotta pelejä tuolla katsomon puolella, että kyllä tää on mulle kuitenkin niin rakas seura, että se on ihan selvää, että se nostaa aina vähän enemmän tunnetta pintaan kuin täällä pelaa, että hieno homma, että on päässyt tänne takaisin. Eilen Raimo Summanen sai potkut Harrinille tilalle, miltä tuntuu uusi valmentaja? No ei mitään sen kummempaa, että tietysti nopealla aikataululla tuli muutoksia tuossa, mutta keskityttiin vaan tähän peliin tänään ja ei ole sen kummemmin mietitty niitä juttuja, että me ei niihin pystytä mitenkään vaikuttaa, niin me mennään vaan niinku eteenpäin koko. Tänään tärkeä voitto ja vielä on 4 kamppailu jäljellä ja kaikki auki oikeastaan runkosarjassa. No joo, se on ihan totta, että ne kovia pelejä tulee olemaan tuossa loppuun kohden ja pelataan ne alta pois ja katsotaan sitten mikä on tilanne sen jälkeen, mutta niin kuin kovat tavoitteet on ja joka peli lähdetään voittoon, se on ihan selvä. Onnittelut voitosta, kiitos haastelusta. Kiitos.